5 metriä. Annetaan sen olla. Siinä oli se hassun näköinen sininen sieni. Sinisiä sieniä. Jotain kivoja se on. Okei. Pitäisikö se? Siellä se on. Siinä on tahvo ja siinä on makke. Ei ne tajunnut. Ei ne tajunnut, että minä lähden tästä. Minä tänne päin. Ja nyt se lähti. Joo, sinne meni. Tahvo, se ei ole sinulle. Niin. Ihana tahvo. Kyllä on mennyt perille, että ei jäniksiä jahdata. Ihan. Joo, et yhtään lähde jahtamaan. Kissalla on harjoiteltu. Mm.